Ja sitten kun tullaan tähän kerroksen alkuun taas, siirretään toi silmukkamerkki tonne oikealle puikolle ja otetaan tää kuviolanka mukaan työhön. Nostetaan ensimmäinen silmukka ja seuraavaan silmukkaan tehdään tää kuvio, eli se muodostuu 3 silmukasta. Neulotaan ensin oikein, mutta ei päästetä tätä lankaa tuolta puikolta vielä, vaan tehdään heti perään langankierto. Ja nyt neulotaan vielä tämä sama silmukka oikein. Eli näin tähän muodostuu 3 silmukkaa. Nostetaan seuraava silmukka ja taas tehdään tuo 3 silmukkaa tähän samaan. Nosto, oikein, langankierto ja oikein. Nosto, 1, 2 ja 3. Näitä 2 sitten toistetaan tämä kerros loppuun, kunnes ollaan tuolla silmukkamerkillä jälleen. No niin, sitten kun ollaan tällä kerroksen lopussa ja nostetaan vielä tuo viimeinen silmukka, niin nostetaan nyt silmukkamerkki ja tämä ensimmäinen silmukka tästä tänne oikealle puikolle. Ja nyt tuodaan tämä kuviolanka tänne työn etupuolelle. Nostetaan tuo silmukka ja silmukkamerkki takaisin tänne vasemmalle puikolle ja käännetään työ. Ja nyt aletaan neulomaan tätä nurjaa puolta. Tuolta. Ja samalla lailla nostetaan tämä ensimmäinen silmukka ja nyt neulotaan nämä 3 silmukkaa takareunoistaan oikein yhteen. Näitä voi vähän täältä ensin löysytellä, että se on helpompi saada tuo lanka tuolta läpi. Ja tosiaan oikein takareunoista yhteen. Nostetaan silmukka ja taas oikein takareunoista yhteen. Nosto ja oikein takareunasta yhteen. Nosto. Täältä ja nyt sitten kun tullaan tähän käännöskohtaan, niin muistetaan pitää tää lanka täällä työn takana. Ja sitten taas neulotaan näin niin kuin kerros loppuun. No ja sitten kun tullaan taas tähän kerroksen vaihtumiskohtaan, niin nostetaan tää viimeinen silmukka ja silmukkamerkki ja tuodaan tää lanka tänne taas niin kuin eteen ja nostetaan toi silmukkamerkki ja silmukka takaisin. Ja nyt tämän langan voi katkaista. Tällä lailla tulee tää hieno kuvio. Ja tässä on tosi hyvä tää joustokin.